No joo, nyt tulee tämmönen mainoskatko. Tässä mä olen 37 vuotta video kuvannut ja nyt tuohon melkein pihalt tuli majava. Olen sitä 2-3 viikkoa kuvannut ja sai mielestäni huippuotoksen tästä. Se on 1-vuotias nuori, syö. 35 minuuttia kuvasi yhtä päätä. Leikkasi sitten muutaman kurvin pois ja laitoin nettieille englanninkielinen nimikki. Siinä on muutama majavaohjelma jo tullut. Niin ei nyt enää kiinnostu tästä parhaasta. Sieltä tulee yksi hyvä vielä, semmoinen tapleva. Ja majavaiheista on jonkun verran vielä jäljellä. Ja lintuaiheista kevästä on vielä paljon arkistosta. Ja mulla on tässä näyttönä tietokone on tuolla ikkunan pielessä selppäin. Ja mulla on näyttöön iso vanha telkkas alakerrassa talvisiolle, niin siellä on vielä isompi. Ja sitten tämä kuvausympäristö, mulla on vähän pareko Pasilas, Helsingissä. Tuossa on Kiimajärvi näky siellä ja lintupuisto, suisto ja tätä majava. Sen syöminen on niin kuin taidetta. Sitä vaikka sen katsoisi mitä enempi kattoo, niin se ai hienommaksi se tulee. Varsinkin nämä kohtaukset, kun se nyt oksi. Se taittaa sen kaksin kerroin ja sitten suu käy sillä taaja ja sitten se mätystä vähän sitä ja nielasee. Ja sitten menee päiväksi tuon pessä ja kaki ja syö se uudestaan, kun se on semmoista puoliksi sulannut. Ja ne jänes syö kans niinku kahteen kertaan. Että tämmönen. Tässä on nyt sitten semmoinen juttu kans, että mullakin on 5500 ohjelmaa täällä YouTubessa. Mutta mikä lehti ei sit saa pistää mitään juttua, koska se on kielletty. Journalistiliiton säännös lukee, että ei saa tehdä juttua. TV:stä ja MTV:stä saa tehdä, mutta ei YouTubesta tämän tapaisista. Tämä on hiukan putinismia tässä hommassa. Ei julkaista eikä voi lehdessä arvostella tietenkään lehti, kun se ei se kirjoita, jos mä teen sitten kirjoituksen. Mutta tähän mä voin pistää ja tämmöinen ympäri maailmaa. No nyt on se ilahduttava piirre, kun mä pistin englanniksi tämä nimen tähän. Ja, niin viime yö on ilmeisesti Japanissa katsottu jonkun verran ja Intiassa, mutta ei suomalaisia katso, kun ei ne. Ei siitä ole lehdessä lukenut, että tämmöistä edes on olemassa. Tämmöinen vuorotus tähän, kun hiukan harmitti, mun parhaita kuvauksia on tämä majava syöminen. Ei se tule ihan helppo. Eläehtoistenkin olin tuolla majavan pesällä, mutta pienen vilaukseni siitä näin. Siitä vaan, kuka vaan, ja katso netistä, YouTubesta ja mistä vaan, niin majavasta ei ole paljon videoja eikä kuvia. Täällä on taustan tämä Teren Soidin ohjelmasta otettu, kun tässä todellisuudessa tien kohina on niin lähellä, että se ei voi sitä alkuperäisääntä ottaa. Mutta nyt mä rupean tekemään uutta ohjelmaa, sieltä tulee hieno pätkä sitten tämä, kun ne, en tiedä mikä riitari tuli. Ne paini vaan lyövä nyrkeille. Joo, semmonen otos tähän.